syömään glowfishia. Mennään peliin. Mennään. Me otetaan ne kaikki järjestyksessä. Me ei voida pelata tätä survivaalia, kun se ei toimi. Me otetaan kaikilla kaloilla kaikki survivaalit, mitä pystytään ainakin 5 tai 10 levulle. Mennään easy. Joo, Joo. Mä vähän säädän näitä asetuksia tässä näin. Joo, mennään vaikka nyt ekana sitten tällä kalalla. Hauki. Joku kala seuraa. Häh? Nyt mennään. Syötiin. Mut syötiin äsken. Joo. Mitäs täältä löytyy? Meidän pitää syödä noita 20 noita ötököitä tai etanoita tai mitä ne ikinä täällä maassa onkaan. Tuolla on ne eka etana. Joo. Tässä oli tämmönen. Eihän toi haaste vie meiltä yhtään kauan. Siis nää etana on melkein isompi kuin me tässä pelissä. Joo. Sitten. Tossa. Ottakaa kommentteihin, niin jättäkää tykkäys tälle videolle sitten, jos haluatte lisää. Onhan tuolla lisää pahoja kaloja. Isoja pahoja kaloja tulee. Oliks tossa etana? Joo. Ui juma. Tuolla on joku etökkö. Tuolla on taas etana. Me ollaan syöty jo 10 noita. Eikä noita ja muita ötököitä. Nyt me ollaan syöty 11. Me tarvitaan niitä 9. Mitä nää kalat? Ne on niinku me, mut vähän isompia ja eri värisiä.
tuolla on iso paha kala. Mä menen sen apatille. Etana. Meillä me kauaa kasvaa isot. Syödään enää pari etanaa, niin me kasvetaan aivan aikuiseksi. Mitä? Paljon täällä on? Mato! Mato! Mato. Mitä hemmettiä? Mä en tiedä, että tässä pelissä on matoja pohjassa. Tiesittekö te? Kertokaa kommenteissa niin juttui tästä pelistä. Mä en tiedä paljon. Meistä kasvoi iso. Ok. Mikä meidän tavoite oli kaikille kaloille? Päästä vähintään 5 tai 10 levulle. Tai mä en tiedä mihin levuun tällä kalalla pystyy mennä. Koitetaan päästä 5 levulle tällä kalalla. Mikä kala me on? Olemme joku muikku. Varmaan. No meidän pitää saada toi lay eggs tehtyä. Ja meidän pitää niinku saada lapsia tässä pelissä. Piraaja. No mun mielestä ei piraati kyllä Suomenjärvessä ainakaan. Se tulee! Hei, mennään kotiseuduille. Okay. Ei näkyy tuolla yläkulmassa joku sydän. Niin pitääkö mun niinku seuraa näitä jotain? Niin me saadaan munia. No, tossa. Ok, uidaan vaan tän yhden perässä. Mitä tapahtuu? Kuollaan tälle! Ei nää voi targettaa mua! Ei hemmetti, me kuollaan tälle. Auttakaa nyt joku. Okei, me kuoltiin. Okei, me ei kuoltu. Ei no niin, me kuoltiin. Se oli siinä. Oh my god. Tää voi olla näin vaikeeta. Uudestaan. Rapu. Hauki. Mä annan tälle Kallelle vielä yhden yrityksen. Että niinku, nyt jos me kuollaan, niin
sitten ei pystytty saavuttamaan saavutusta. On vissiin aika vaikea olla pieni kala. Ahvenia. Et mä vien mun salalistan. Hei, come on. Just. Ei, nää vie kaikki madot. Ei me saa kohta mitään ruokaa täällä. Mato. Noin. Saatiin mato. Noniin. Meillä on 10/20. Joo, seuraava. Ai me kastettiin näin nopea isoksi. Ok, me tarvitaan enää 9 noita jotain kirppuja tai mitä niin ikinä olentoja onkaan täällä maassa. Ei! Oh my god! Oh no! Me kuoltiin. Okei, ollaan nyt ahven. Ollaan ahven nyt. Ok, no niin me ollaan ahven. Eli meidän pitää syödä noita jotain kaloja, mitä me oltiin äsken, niin 10. Ja sitten pitää saada 4. Niin, lasta. Siinä on muna. Ota mä syörättäis jotain mun peliä tai sitsko. Eikö se nyt kuoriudu? Iso paha kala tuolla noin. Iso paha kala tulee. Täällä on ahvenia. Miks aina noi lohet? Ne on niinku... Olen pelannut tätä peliä yhden kerran aikaisemmin. Siinä noi lohet oli kyllä petollisia. Siinä kohtaa mä olin hauki. Ja aina kun mä kasvoin isot, niin noi lohet tuli ja söi. Mut sit kerran... joku kala seuraa. Vai seuraako se kala vai onko se rapu? Se on rapu. Rapu! Et mä tänne pääse. Meet vaan kauan. Niitä on 2 niitä rapuja. Paljon täällä on rapuja täällä joessa. Monta rapua tuolta seuraa mua. Ja se 1 kala. Ok. Sitten.
kun ollaan tää Survive-juttu mode läpästy, niin sit ollaan kaikki kalat, mitä tässä pelissä voi olla, niin, niin siinä toisessa, missä sulla on rahoja ja sä voit ostaa sen kalan, minkä sä haluat olla. Niin ne pelataan aina sitten, kun ollaan saatu nää survivaalit läpi. Mennään tänne. Tää on toi. Iso paha kala tulee. Seuraavaksi syödä joku. Tommonen tosta. No nyt mulla on yksi isompi. Mitä me syömään sut? Meilläkin. Sä oot yksinäinen yksilö. Me syödään sut vielä. No ei me saada sitä syötyä. Ok, mennään tänne. Mennään tänne. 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 Sitten mennään tänne. Sitten mennään tänne. Tänne. Sitten mennään tänne. Mitä mä hoin? Ok, saat mun ruokaa. Saat mun ruokaa. Meistä pitää kasvaa iso kala. Iso kala. Ei saakeli, se on piraaja. Ja iso paha kala tulee. Tänne seuraavaksi. Me tarvitaan enää 1 level up, niin meistä kasvaa iso ahven. No niin, sitten mennään tänne. Mennään toi noin. Ok. Tuolla on lisää ruokaa. 2 etanaa. Naps. Sitten tommonen joku tommonen katkarapu. En voi kasvaa isoksi täällä, muuten tommonen iso paha kala tulee ja syö mut heti. Tommonen. Sitten tommonen. Sitten vaikka toi. Sitten toi. Me tarvitaan enää toi XP täyteen. Mä katsoin, että tässä olisi ollut vähintään 3 etanaa, mutta ei ollutkaan. Ei ollut etanoita tässä paljon. Entä tää? Okei, siinä on 1. Oli 1 siis. Missäs täällä on muualla etanoita? Ja jotain muita ötököitä. Mennään nytten tänne. Joka syön tää. Syö se. Noin. Sitten toi. Noin. Sitten tää. Tämmöstä se on olla kala.
mato. Tuossa on mato. Ja toinen semmonen. Ihan kun mä olisin nähnyt tässä semmosen. Mikä sieltä tulee? Mikä sieltä tulee? Mikä sieltä tulee? Se oli vissiin varmaan rapu. Luulisin. Se oli rapu. Mato. Etana. Patkarapu. Me tarvitaan ihan sika vähän enää, että rapu! Nyt meistä kasvaa iso. Rapu tulee tänne. Rapu tulee. Ei meillä ole mitään hätää, kun noi raput tulee, kun ei ne meitä saa ei ne saa meitä syötyä, kun me ollaan täällä ylhäällä. Sitten tommonen etana tosta, noin. Sitten vielä tosta, noin. Sitten onko täällä mitään muita? Tuolla. Tommonen. Noin. Sitten mennään ja otetaan vaikka täältä näin mennään tänne. Sitten otetaan toi. Sitten otetaan toi, noin. Rapu. Ujuma katkarapu. Sitten tehdään lisää ruokaa. Okei, me ollaan nyt täällä syvillä vesillä. Etana. Toinen etana. Noin. Me tarvitaan enää pari etanaa. Ja tommoista katkarapua. Ja mitä se muu etokka nyt olikaan. Ei. Mikä sieltä tulee? Mikä sieltä tulee? Ok, se varmaan oli rapu sitten. Koska kala seuraisi mua. Tossa on tommonen. Se on hyvä, kun me ollaan täällä ojissa. Niin, mikä on, täällä ei ole kauheasti kaloja, niin ne ei tuu syömään meitä. No niin, sitten toi tosta. Katsotaan, miltä pinnan näyttää. Lukekaa tää niitä. No. Sitten tuolla on tommonen. Sitten tommonen. Toi. Okei, mulla on nyt ahven. Iso ahven. Tää on toi. Sitten mennään tänne, syödään etana. Tehdään silleen niinku pinnalta näkyyks toi meidän epä, kun se menisi täällä. Ok. Okei, ollaan me valmis menee syville vesille. Tai niinku, joo. Noniin.
Syödään toi tosta noin. Mennään tänne. Onko toi rappusyömiä, että voidaan me syödä se? Okei, se varmaan voi syödä meidät. Otetaan me riski. Otetaanko riski? Okei, otetaan riski. Okei, ei. Okei, meillä on kivat haapat nyt. Täällä meidän kalalla. Okei, tossa on tommonen. Tehdään tää toinen temppu. Saatiin myös syötyistä. Kai. Ollaan me 2 syötyä noita. Sitten mennään näille ohi noin. Niinku etittää jotain toista kalaa. Ok, tää on aika vaikeeta. Okei, saatiin 1 syötyä. Täällä on täällä pinnalla niinku normikalat. Noin. Sitten tuolla on vielä 1 semmonen. Tuossa on passi. Eiku mikä se oli? Patissi tai joku semmonen kala, mitä on niin jossain Englannissa tai jossain tommosissa paikoissa. En oo kyllä Suomessa nähnyt. En tiedä onko Suomessa niitä. Okei, no nyt me ollaan level 4. Koetaan päästä level 5 tällä kalalla. Se on meidän tavoite. Ahvenella. Eiku, tää oli paha virhe muuten. Tää oli ehkä vähän iso virhe. Koska noin pasisi on vähän isompi kala kuin me. Mä saada toi pasisi alas. Ja me saatais ruokaa. Okei, me saadaan tää kyllä alas. Ei, se söi meidät. Oh no. No. Ollaan sit ensi videossa tää hauki. Joo. Tää video oli tässä. Moikka!